Moi ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tässä videossa mä kuvaan mun loppupäivää. Mä kuvaan mun nyt loppupäivää ja joo. Mä menen nyt mun kaverin kanssa kentälle. Mä otan sitä nopeasti ja sitten me lähdetään kentälle. Ja mä näin sen äsken, mä katsoin sitä. Vähän tälleen. Täällä on kyllä lämmintä. Joo. Nyt se tulee mun kaveri hissillä. Me säikyttää sen. Rakaa sitten. Se on vähän ripsaria. Mä kuvaan nyt tästä mun loppupäivää. Tää on 10 astetta lämmintä. Bro. Me ollaan nyt menossa koulun kentälle. Onks mun kaverilla on pallo mukana. Tää tai jalkapalloa. Eli koskataan. Ettei mä tuu luottamassa poikki tulla. Vitsi. Nyt! Joo! Ei tiedä miksi, mut me haluttiin vaan kuvata tuossa. Tai tuollaisia pätkiä. Nähdään koulun kentällä. Eiku oota vielä. Nähdään koulun kentällä. Huhhuh. Aivan pyörimismatka tunnelilta. Huhhuh. Me ollaan nyt koulun kentällä. Pelataanko jalkapalloa? Sulla on... Ota housut pois. Mitä? Ota ulkkarit pois. Ota ulkohousut pois. Niin? Joo. Näkyy jotain kengät pois. Mä otan teepaidan. Mulla on teepaita alla. Pelataan jalkapalloa ensin. Koko on maalissa. Tuolla on pitte, kun jotta pinteet, niin pinkku. Pilku. Niin, jotta pinku, niin tuolla on jonkun himuten pitte, niin pitää vetää. Se on pilkkupiste. Niin on. Häh? Okei, mä vedän nyt kärryä. Näkyykö se tässä videossa? Mulla on... Matalen! Häh? Matalen! Haukkaa. Mut haisee pahalle. Tää haitee koulun kentälle. Todella pahalle kentälle. Tää laittaa jumita. Ei se heittää.
Pitää kouluttaa. Ai avaimet pois. 20 senttiä. Näytä. 40 senttiä. 2,40 tulee. Sitten tulee. Siitä tulee tietysti 16 senttiä. Ne oli mun. Siitä löysin totin avaimen kanssa. Ota tässä nyt. Kiroillaan. Mun pitää editoida ne pois ne kiroilut sitten. Joo, muista, että tein run-videon. Run. Joo, Run. otan putipallon. Mitä kuumaa? Mut 12 pitäisi tulla 13 astetta lämmintä. Miten tää saa pois täältä? Oot, mä näytän. Mä tiedän. Näytän noille. Tässä on meidän pallo. Tää on mun pallo. Tää ei oo koripallo. Mä tiedän. Laita! Hokee haessa. Pitäisikö mun ottaa tää paita? Ota. Tällä. No, otitko tuonne? Munkin piti ottaa tän äitän. Tää on ketä teepaita. Vaikka on viitoa. Kato. Täällä on niin kylmä vielä. Mä otan hetken tämän. Eikö niin, että voit ei ole tän keitä, vaan ota littuminen. Milla? Mun kaveri Milla. Jos jotkut on sortseilta. Bro, kuka haluit olla tällä sontseilla? Joo, mut mä Tää on otan... aika kylmältä, vaikka täällä on 10 astetta lämmintä. Joo. Mut mä otan nyt pelaamaan. Ihan Mut sitten kun tulee 13 astetta lämmintä. Ja meillä ei Ja ole mulla mitään... on juomapullo mukaan. Häh? Mä otin ehkä juomapullo mukana. Eipä mulla ole juomapulloa. Mä voin kaataa tulle tähän konkkiin. Nyt ei mitään vaikka takia. Julia, mä voin antaa tulle tähän konkkiin. Haluatte? Ja mä vielä. Hyi, toi oli ruma. Mä teen vielä. Pullotta maistuu erilaiselta kuin niinku latitta, niinku mukitta. Bro. Mä editoin tän. Juli, tee kännyn päällä, niin mä pompautan pallon. Joo. Valmiina ne? Paikoillanne. Ciao! Toi. Julia uudestaan. Y-T. En enää. Pitää laittaa hyvin kameraa, ettei mulle tuu huono olo. Maali tulee! Ei tuukaan. Haluatko olla maalivahti? Että. Aittaa, saanpa niinku. Meet sä maalivahdiksi. Pelataan ihan kohta. Mene maalivahdiksi. Maalivahti. Jättiläinen tulee. Näkyykö mua? Ei joo. Älä kova, please. Mitä ottaa kengät? Tämä. Toitaan nyt hetken olla tuolla. Te ootte jo pallo. Kenellä paljon helpompi pelata? Niinpä. Me molemmilla on pallokennät. En minä nyt halua mitään tuolla. Siinä me. Syötä! Syötä! Ei kun maalivahti odottaa. Syötä! Vielä syötä se pallo maalin takaa. En. Mitä? Maali! Puutte meni tompan kautta. Älä!
Pokkate! Ei tappaa! Niin se oli tappaa. Malivattiin. Tästä tulee kuuma. Ota. En ota takkia pois. Noniin. Pelaa. Meni ihan jalkojen läheltä. Oota Mianna. Älä Mianna. Näkyy noin maalivahdinkin pakkot. Tyhjä. Ei tää ei ollut. Ai! Ei sitä lakettu. Janna, et oikeesti. Tätä ei laskettu. Laskettu lappia. Mitä? Anna mulle Pitkä. maali, että Tappala. Maalivahdin vaihto. Kyllä. Mä oon kuumaa. Miksi sä sinne? Julia, ei tää pokkia palloa. Mitä? Sä väittää, että mä väitin pallon pois. Haluatko juotavaa? Kyllä. Kyllä, kiitos. Tässä on juotavaa. Kuva. Mä poisin äsken, kun mä kuvaa ootin Miannaa, niin mä ootin. Mihin te pallo meni? No, se on meidän pallo! Anna tänne. Otta hullon. No, Ota mitään. no. Kaikki lähti pois. Vieläkin. Noin. Kuva. Hyi Mianna! Iäk! Osaatteko tätä? Hei mä tsiikaa voittaa ja meillä kumppaa tätä. Kumppaa saatana. Kuva. Kuinka paljon rahaa sulla on ees? Nyt on vaikeeta no. Oota, että on te konttikin. Mä voin olla aika kauan täällä. Kyllä mäkin, mut äiti toittaa mukana. Hoitu pallo. Ei tätä hakee. Ei se mitään ole, että syöttää. Hei. Loppuun tuttu mukana. Tuolla, katsokaa. Tuolla on meidän pallo. Tuolla on ihmisiä. Me heitetään taholta se pallo noille, eikä ne saa syöttää meille pallon. Mennään. Katsokaa tää mun temppu. Ai mun jalka!
Joo. Miksi? En tiedä, mä voin kiusata poikia. Mä leikin, että on aivainen. Ja on koulutettu. Tää on mun... Ei, no ei oo. Tää on mä ottin tän viime viikolla. Mä kirjoitan tänne I love you. Onks sulla paperia? Ei. Jos joku haluaa nimmari. Saanko mä katsoa? Tää on koulun tussi. Onko? Ei oo. Mistä sä ostit? No ihan please. Ootko? Mutta. Mä piinsin työllä. Hei, anna mulle. Mä kirjoitan I love you. Tää on kestänyt 12 minuuttia. 12 minuuttia vatta. Mä katson nyt säätiedotus. Mä katon ne tyttö. Tää on 12 astetta lämmintä. Mä katon omat puhelinta. Google. Mä en jätä. Miksi mä en ottanut hupparia edes mukaan? Tää. Ei mä Tamperiin, mä haluan mitään aikaa, että on hullua, että mä haluan täät. Ja mä haluan aikaa ottaa, kun minä haluan tän. Mut sitten tää takki on ohuempi kuin huppari. Ja mulla on kuuma. Onks sul kuuma? Ei. Tuolla ei oo kuumat oli ihmisellä. Sillä ei oo kuumat oli ihmisellä. Mitä aste on 12? Jee, vapaa ihminen. Mitä on? 12. Mitä on 12? Katsokaa, tää laittoi tänne. Mitä haluat kakkapää? Näytä mulle mammon kuva. Mikä? Momo. Tätä pitää olla momo. Näytä kuva. Näytä. Mikä momo? Näytä minulle momon kuva. Mikä on momo? Mä laitan takkaan vähän suoraan sanottuna. Täällä on Näytä minulle momo. Mikä on momo? Hei, kato. Kato. Ito jo edes pelkkää. Näytä kakkille. Mut tässä on ikäraja. Se, anna mulle, mä näytän mamman kuvan. Oota. Ota vaikka toi. Oota. Momo. Odota. Tuo on tommonen tyttö, joka on nunkata. Hyi. Tuo tommonen. Näytä totta. Osa. Joo. Tollanen. Niinku toi näyttyy hyvältä. Hyi. Kuinka nyt on tiimakas? Näytä vähän lähellä kaukaa. Tässä on mamma. Me ei saada oikein näyttämään. Editoin sen sitten, kun sitä on oikeasti. Mut jos uskallatte, menkää itse kattoo Googlesta, mikä on mamma. Joo. Muistakaa, tää voi olla jollekin pelottava, niin... Niitä Älkää tihmeenkin, jos te ootte niin. Älkää, jos te ootte hyviä ihmisiä. Niin älkää, me ollaan niin outoja ja vähän valvitinoitia. Me ei olla näitä helmatitteja. Hän minun lähelle kameraa. Wait. Wait. Mä googletaan mitä moi. Juuri arvaa mikä on muuttunut momot. Tota ei tarvi editoida. Wait. Oota. Tällainen. Wait. Melkein puhelin tippu. Ne hakee pallo! No ne hakee palloa, tulkaa mukaan. Julia tämmönen. Pistäkää kaikki Julia tämmönen.
pelaamaan jalkapalloa. Okei, mä katsoin siis säätiedotuksen. Tää on 12 astetta lämmintä ja me pelataan nyt jalkapalloa. Mä otan tähän hienoja klippejä. Me mennään tonne ylös. Laitan nyt tähän hienoja klippejä. Nyt vaan mennään hakemaan meidän palloa. Ja sori, jos tästä videosta ei tule teidän lempparivideo. Mut ei se haittaa. Mä en ole nyt pitkä aikaa kuvannut mitään, kun on ollut kipeä. Ja on ollut vähän muutakin. Ja anteeksi, kun mä en ole kuvannut mitään. Koska mä en ole nyt vaan kerinnyt kuvata mitään. Ja mä en osaa kuvata mitään sellaisia tosi hyviä videoita, kun Ella Helmi kuvasi sellaisia hienoja videoita. Ja Helmi on oikeasti tosi suosikki mun lemppari. Ja se osaa kuvata hienoja videoita. Ja voitteko please tilata mun kanavan, niin näette lisää tällaisia kaverin kanssa videoita. Ja mä tein jossain vaiheessa sellaisen kaverin kanssa yhden haasteen. Ja joka viikko... Ja, et olekaan. Ja mun piti sanoa myös, että sori, jos tästä videosta ei tullut hyvää, koska mä en nyt tiedä. Ja joka viikko tulee ainakin, joka viikko varmaan tulee, joka viikko tulee yksi video, joka viikko. Tai joskus voi tulla myös viikossa viikossa 2 videota, jos te haluatte. Mutta me ollaan nyt täällä koululla ja mä kuvaan sitten, me aletaan nyt pelaamaan jalkapalloa ja... Aletaan pelaamaan jalkapalloa ja kiitti, tai miksi mä sanon nyt kiitti, kun katsoitte tämän videon. Mutta se olisi tosi kiva, jos te tilaisitte tämän kanavan ja laittaisitte tykkäyksen ja mun ekan shorts-videon laittaisitte, mitä mä kuvaisin. Ja laittakaa kommenttia, laittakaa kommentteja, jos tämä video on, tai jos tämä video on hyvä. Tai laittakaa ehdotuksia siihen eka shorts-videoon. Joo. Mitenkin odota. Mutta mä aloitan nyt pelaamaan jalkapalloa ja katsoa vaikka puheita. Mutta joo. Mä kuvaan sitten, jos me tehdään jotain mielenkiintoista täällä. Mutta joo. Ja mä sanon tässä joka videossa, että kannattaa mennä katsoa se mun eka video, koska ekassa videossa on, mikä sen nimi olikaan, meidän kanavan maskotti. Ja ekan shorts-videon voitte myös laittaa nimiehdotuksia, että mikä sen nimeksi voi tulla. Mä en ole vielä päättänyt, mutta se on tämän kanavan maskotti. Mutta mä sitten kuvaan tää
jos on jotain mielenkiintoista tai sellaista. Joo. Ja välillä voi ehkä, ja laittakaa myös siihen ekaan shorts-videoon teidän lempiherkkuja. Ehkä. Mä varmaan teen sen videon, että maistetaan seuraajien lempiruokia. Ja kun tulee 1000 seuraajaa meillä, 1000 seuraajaa, vain 1000 seuraajaa, niin mä teen ekan live-streamin mun kanavalle. Joo. Ja nyt kerron vähän mun kanavasta. Mutta sitten sanon sitten, jos jotain tulee. Moikka! Mistä se on moikka? Eikä joo. Muistakaa tilata kanava ja laittaa tykkäys tähän videoon. Jos tulee 1000 tykkäystä, niin me tehdään kaverihaatte. Ei kun Video. Kaverivideo. Niin, vaihdaa haatte. Ihan tämmönen kumpi. Joo. Niin kates meillä, jos te tykkäätte Juliasta, niin... Jos tykkäätte Julian videoita, niin laittakaa tykkäys ja tilatkaa kanava. Mulla on vasta 1 video ja mulla oli toinen kanava, mutta se jotenkin poistui ja siellä oli aika paljon videoita. Mä haluan sen seuraajamäärän takaisin. En mä kerro teille. Voisitte itse seurannut sitä. Mä seurasin ainakin kanavaa. Okei, mutta nää sitten kuvaan, jos täällä on jotain mielenkiintoista. Moikka! Mä unohdin kuvata, kun mä lähdetään nyt kotiin. Mun pitää lähteä meidän serkkuille kylään tai yötä, jompikumpi. Mä en haluis mennä yötä, mut ihan sama. Et mä menen nyt sinne. Ja mä oon vähän nyt editoinut tätä videota. Kentällä tai siellä. Me pelattiin vähän jalkapalloa tai sellaista. Mutta joo. Joo. Ja mä voin vaikka sitten kuvata, kun mä olen kotona. Yes. Näitä. Mä en kolla mukaan. Ja sitten se on mun reppu, että siellä on rampanuppari, hajuetta, vähän kaikkea. Ja tässä. Ja me lähdetään nyt sinne, niin mun on pakko kuvata siellä. Moikka! Ollaan nyt täällä serkuilla. Ja Kengät jalkaa! Kengät! Me ollaan nyt täällä meidän serkuilla ja me mennään nyt rampalle, mutta mun pitää nyt viedä mun puhelinlataukseen, niin mä kuvaan illalla sitten. Tai no mä kuvaan sitten, kun mulla on aikaa. Moikka! Me nyt syödään nugetteja ja ranskalaisia, ja mulla on ketchuppia ja meillä on myös tässä juomat. Mutta tossa on mun serkun paikka, mutta se lähti nyt jonnekin. Mutta mä kuvaan sitten illalla. Jimmy! Joo, mä kuvaan sitten kun mä oon syönyt. Nyt mä oon syönyt ruoan. Ja mun serkku on nyt ulkona rampalla ja mun piti tuoda sisälle. Ja mä alan varmaan katsoa telkkaria tai katsoa puhelimesta Netflixiä ja syömään mun kaikkea. Ja tässä on
mun karkki. Ja mä aloin katsoa mun puhelimesta Netflixiä. Tai Netflix. Joo. Ja mun serkku ja mun pikkusisko leikkiin vesipyssyllä. Ja mä syön sitä karkkiin. Mitä? Niin, ulkona pitää leikkiä vesipyssyllä. Joo. Me ollaan mun serkun ja yhteen meidän kavereitten kanssa piilossa. Ja pitää mennä etsimään. 26, 27, 28, 29, 30 piilosta tai ei, täältä tullaan! Ei kai ulkona ole ketään. Täällä on joku, mä tiedän sen. Ei kun mun pitää vielä löytää kaikki muutkin. Täällä on joku, mä tiedän sen. Kun mä menin tänne, niin tää ovi oli kiinni. Niin täällä on joku. Kajatkut. Ei joku kajatkut. Laitoit, että tää oli... Mistä laitoit tää kiinni? Se oli kiinni. Ei kun siis auki. Enää Elolla pitää välittää. Eikö se kaveri vai? Kuka se on? Ella ja Eva! Ella oli tuolla. Apua. Missä Ella? Ella! Kertoo! Missä Eva? Eva löydetty! Kuka jäi? Mutta Imi on kuitenkin pieni. Mä voin jäädä Imi. Ei nyt muuta ole. Kun mä oon tällaisessa tosi pienessä rauhassa. Mä oon tällä piilossa. Nyt mä puhun tosi kovaa, niin mä laitan tuon
käynyt Muumipuistossa ja sit mä oon käynyt kaverilla. Mut mä en nyt enää kuvaa. Me vielä grillataan. Me grillataan vielä ja käydään saunassa. Niin sitten me aletaan katsoa jotain leffaa ja nukkumaan. Mut mä en nyt ala tänään enää kuvaamaan, koska kello on 8, puoli 8. Niin sen takia mä en halua enää kuvata. Mutta moikka! Timi! Mut nähdään sitten. Moikka! Ja muistatte ottaa kanavan ja laittaa tykkää tähän videoon. Ja mä sanoin ne sitten, kun mä olin silloin kentällä, mutta kaikki ne asiat muistakaa tehdä ne.